Tervehdyksiä tämän kanavan seuraajat. Tuossa psykologiassa on kauan pohdittu sitä, että minkä takia jotkut selviävät paremmin kuin toiset haastavistakin tilanteista. Nämä on tärkeitä ominaisuuksia johtajille, presidentille, ihan kenelle vaan. Jokainen kohtaa haastavia tilanteita elämässä. Tämä yksi ominaisuus, joka on huomattu, että se vaikuttaa siihen, miten hyvin ihminen selviää elämähaasteista. Toisilla tämä ominaisuus on vahvempi kuin toisilla. Joku tuntuu selättävän suoraan minkä tahansa vaikeuden niin, että hymy tuskin hyytyy. Tätä ominaisuutta voi kehittää. Se voi valjastaa itselleen supervoimaksi, joka auttaa hallitsemaan omaa elämää ja selviytymään vaikeista tilanteista. Kyseessä on tämmöinen hieno sana, resilienssi, eli pärjäävyys tai pystyvyys. Se on kykyjen ja taitojen kokonaisuus, joka auttaa selviytymään elämän epävarmuudesta ja haasteista. Kertoo voimavara ja ratkaisukeskeinen psykoterapeutti Virpi Ilona Hongisto esimerkiksi. Ajattelisin, että tämä resilienssi, eli tämä pystyvyys, on unikki, ainutlaatuinen asia. Se on kokonaisuus, joka on jokaisella erilainen, tämä Hongisto sanoo. Osittain pystyvyys on synnynnäistä kyvykkyyttä tai lahjakkuutta, mutta iso osa sitä kehittyy elämän varalla. Nämä asiat voivat vahvistaa tätä pystyvyyttä, kykenevättä selvitä vaikeista tilanteista. Onnistumisen kokemukset lapsena ja aikuisena, turvallisuuden tunne, sosiaaliset taidot ja verkostot, kyky hyväksyä asioita, joita ei voi muuttaa, rohkeus tehdä muutoksia, jos elämässä on asioita, jotka eivät ole hyvin. Kriisit, jos on toipunut esimerkiksi avioerosta tai masennuksesta, voi käytössä olla aiempaa enemmän taitoja selviytymiseen. Ja tämä pystyvyyskyky, se muuttuu tilanteen ja iän mukana. Ja siihen vaikuttaa vireystila ja niin edespäin. No, me tiedämme, että psyykkiset ja erilaiset kuormitukset vaikuttaa. Ja tietysti sitten, jos on monta seikkaa painostamassa ja ahdistamassa samanaikaisesti, niin silloin tietysti tämä on niin kuin tekee sen selviytymisen yhä haasteellisemmaksi. Eli tällaisissa arkipäivänkin tilanteissa meillä voi tulla kuormitusta niin paljon joka puolelta, että se meidän kyky selviytyä joutuu erityisen haasteen eteen. Mutta että lähtökohtaisesti on tarkoitus meidän niin kuin aivoissa ja mielessä on kapasiteettia selvitä vaikeistakin paikoista. Ja näin monet ihmiset ovat onnistuneet selviä. Kaikki eivät selviä, mutta se tärkein asia, mitä minäkin olen elämässäni aina ajatellut ja mulla on se opetettu, äiti opetti, että elämä on niin kuin semmoinen haaste, se on vähän niin kuin semmoinen juna, joka lähtee liikkeelle ja se junan mukana pitää mennä ja ongelmia tulee ja haasteita tulee ja vaikeuksia tulee, mutta ei saa pysähtyä vaan ikään kuin niiden vaikeusten edessä sillä tavalla, että juna ei enää jatka matkaansa. Kysymys on siitä, että perusselviäminen vaatii sitä, että pystyy niin kuin näkemään sen kokonaisuuden. On niin kuin semmoinen isompi tavoite siellä. Ja tavallaan, ei, niin kuin sitä sanotaan, että annat joka päivälle omat huolensa. Se yleinen ongelma on siinä, että jos ne huolet kasaantuu, niiden hallinta tulee yhä vaikeammaksi. Eli ei kannattaa yrittää niin kuin palotella ne huolet sellaisiksi huoliksi, mitä pystyy ratkaisemaan. Siis yksi, mitä sanotaan ainakin, että se on tärkeää, että tunnistaa sen, mihin asioihin voi puuttua, mihin voi vaikuttaa.
tunnistaa ja hyväksyy sen, mihinkä on vaikea, mihinkä ei voi vaikuttaa. Ja lähtee toimimaan sen mukaan, mihin voi vaikuttaa. Ja tässä on oma varmasti peränsä. Se mun äitikin selvisi kaikista vaikeuksista ja hän kuoli sitten 73-vuotiaana kyllä sellaiseen, mihinkä sitä hän ei sitten selvinnyt, mutta kyllähän mienon elämän kerkesi elää. Oli monenlaisia haasteita, vaikeuksia. Hän oli siellä evakoksi, järjesti yksin, joutui pienenä tyttönä järjestämään kaikki tuolta. Heillä jäi koti sinne, toinen koti sinne Wärtsiläänkin, niin kaikki sieltä vetäytymiset, muutot Seinäjoelle, jossa hän sitten asui. Ja sitten mun isä tuli sitten häntä friijaamaan ja sillä oli vielä muistaakseni junalakko ja mun isä sitten käveli sinne Helsingistä sinne Seinäjoelle, en muista kaikkia yksityiskohtia, mutta kuitenkin kauheasti käveli, että kaikkea se rakkaus teettää. Ja se mun äidin sairaus tosiaan oli harvinainen, hän oli hyvä urheilija, erittäin hyvä hiihtäjä ja kaikkea sellaista, niin oli tämmöinen harvinainen sairaus, joka alkoi sieltä varpaista, että niin kun nämä solut lakkas toimimasta, eli tavallaan niin kuin halvautui. Mutta muuten sitä ennen mun äiti ei kyllä halvautunut, hän oli hyvin tomera ihminen. Ja tämä on varmasti meille kaikille se tärkeä asia, että me emme ennenaikaisesti halvaannu asioiden edessä, vaan suuntaamme kohti niitä päämääriä ja teemme sen, mitä voimme tehdä. Ja hyväksymme sen, että kaikkea me emme voi tehdä, kaikkeen me emme voi vaikuttaa. Mutta yritämme toimia niin hyvin kuin voimme. Kiitos teille. Tilatkaa kanava, kommentoikaa ja peukuttaakin saa. Kiitos paljon. Hei hei.